Alkon Rajamäen tehtaana lähetelöityy 2 jykevää ilmatorjuntatornia. Tornit valmistumat välirauhan aikana ja ne oli varustettu Oy Alkoholiliike AB:n itsensä ostamilla tykeillä. Miten ja miksi Alko päätti aseistautua on varsin mielenkiintoinen tarina. Talvisodan alla Suomen ilmatorjunnan kalustotilanne oli huono. Tykkejä oli kerta kaikkiaan liian vähän. Hallitus oli tarjonnut kunnille ja yrityksille mahdollisuutta osallistua ilmatorjunta-asehankintoihin. Ainakin Turku, Tampere, Vaasa, Parasten Kalkki, Imatran Voima ja Suomen Kummitehdas hankkivat aseita vaihtelevista lähteistä. Myös Alkon johtokunta päätti kesällä 1938 lähteä aseostoksille. Ostoslistalla oli 4 40 millin tykkiä ja 4 13 millin konekivääriä tarvikkeineen. Myyjä koplasi kauppaa vielä muutaman 20 millin tykin, Alko maksoi nekin, mutta sitten alkoi talvisota ja lisätilausta ei koskaan toimitettu asiakkaalle. Kauppasumma vastaa noin 3 miljoonaa euroa tämän päivän valuutalla. Konekiväärit sijoitettiin Salmisaaren Alkon pääkonttorin katolle, Boforsin tykit puolestaan tuotiin Rajamäen viinatehtaalle. Rajamäen Pättärin päällikkönä toimi tehtaan konttoripäällikkö, reserviluutnantti Toivo Marttinen. Polttopulloa ei keksitty Suomessa, mutta ennen talvisotaa se oli lähinnä rintamamiesten kyhäämä hätäase. Suomi oli ensimmäinen ja todennäköisesti ainoa maa, jossa niitä on tuotettu teollisesti ja jaettu joukolle virallisena asejärjestelmänä. Kuvat polttopulloin varustetusta korpusitoroista levisivät maailmalle ja samalla yleistyi suomalaisten antama lempinimi Molotovin cocktail. Rajamäen tehdas valmisti 500 000 polttopulloa talvisodan aikana. Yhden teorian mukaan Rajamäen tehdas joutui Neuvostoliiton pommikohdan maaliksi, koska ensimmäisen tuotantoerän polttopulloissa oli merkintä Rajamäki. Legendan todenperäisyydestä ei ole varmuutta, mutta Rajamäen tehdasta pommitettiin ahkerasti, sillä se oli muutenkin houkutteleva maali. Tärkeä tuotantolaitos ja lähettyvillä oli muitakin strategisia kohteita, kuten Sakon tehtaat ja Riihimäen ratapiha. Rajamäkeä pommitettiin joulu-maaliskuun välillä useita kertoja. Tehdas välttyi osumilta, mutta käytöstä poistettu etikkatehdas ja johtokunnan huvila pommitettiin maan tasalle. Alkon ilmatorjunta osui ainakin 3 koneeseen, joista 1 vahvistettiin pudotukseksi. Maaliskuussa tuli miehistötappioitakin, 2 alokasta kaatui ja 2 loukkaantui syöksypommituksissa. Talvisodan lopputulos oli, että 40 millin jaos Rajamäellä oli ampunut 636 laukausta ja tehdas oli ehjä. Tehtävä suoritettu. Rajamäellä oli havaittu, että metsäinen maasto rajoitti ilmatorjuntatykkien ampuma-alaa, joten tehtaan läheisyyteen päätettiin rakentaa 2 ilmatorjuntatornia. Itse asiassa ilmatorjuntatornien idean alkuperä on vähän epäselvä. Britit rakensivat korotettuja ilmatorjunta-asemia merelle, saksalaiset suojasivat valtavilla betonikolosseilla tärkeimpiä kohteitaan Berliinissä, Viinissä ja Hampurissa, mutta missään ei oikein selviä kuka, miten ja miksi päätti rakentaa sellaiset Rajamäelle. Rajamäen tornit ovat ikään kuin saksalaisten kolossien pikkuveljiä. Muita tykkitornia ei Suomessa katsottu tarpeellisiksi, tyydyttiin rakentamaan tavanomaisia korotettuja bunkkereita. Mutta mitäpä suomalainen ei olisi valmis tekemään puolustaessaan viinatehdasta. Tornit ovat yllättävän nättejä, ei läheskään sellaista betonibrutalismia kuin voisi odottaa sota-ajan rakennelmilta.
Pyöreät, juukenhenkiset linjat ovat mieleen viljasiilot tai keskiaikaisen linnan torni. Tornit tarjosivat aseelle erinomaisen ampuma-alan. Venäläiset oppivat nopeasti kiertämään alueen tykkien kantaman ulkopuolelta. Jatkosodassa tehdasta vastaan ei hyökätty. Ilmatorjunta ampui muutaman kerran ohitse lentäviä neuvostokoneita. Tykkikalustoa siirrettiin hiljalleen muualle, missä oli enemmän tarvetta. Sodan jälkeen viimeisetkin tykit luovutettiin puolustusvoimille. Tykkien suhteen Alkon johtokuntaa voi onnitella hyvistä kaupoista. Boforsin 30-luvulla suunnittelevat 40 mm tykit osoittautuu yhdeksi parhaaksi IT-tykeistä ikinä. Ase on edelleen palveluskäytössä ympäri maailmaa. Rajamäen tehtaiden johto ryhtyi 80-luvulla selvittelemään omien tykkiensä kohtaloa. Ne olivat vielä edelleen koulutuskäytössä Kuuskajaskarin linnakkeella. Kun veivattavat Boforsit vihdoin 90-luvulla poistettiin sotavarustuksesta, niin Alko sai 2 tykkiä takaisin. Toinen niistä on näytöllä Rajamäen tehtaiden museossa.